Juha tulee antaa sitten sen virallisen analyysi siitä, kuin meitin tänään kävi. Juha, tervetuloa. Kiitos. Hei, 3-0. Ensimmäinen erä, niin kuin tuossa Matiaksen ja Eetunkin kanssa puhuttiin, oli hiukan tahmea, mutta onko se tyypillinen ensimmäinen esiintyminen kotiyleisö edes, niin se avauserä voi olla vähän semmoinen kiikunkaa kuin no erä. Joo, varmaan. Hmm. Siihen menee oma isot liikuntahallin valot ja kaikki muut happeningit, mökki täynnä porukkaa. Ja mutta nyt jos eka erääkin mietitään, niin hyvän joukkueen merkki siitä. Kairattiin kumminkin se voitto. Niin, se oli 2-2-2-4. Siinä oli kaverilla pari eräpalloa. Me otettiin siihen ekan erään loppuun omalle syöttövuorolle aika lisää. Joo. Oliko tämä joku, te olette keksineet joku ihan uuden joku? Ei, se oli vaan ihan siihen vastustajan tilanteeseen liittyen, miten torjumme sen paikan. Torjuttiinko me se sillä kyllä tavalla? Kyllä me torjuttiin, eli se toimi ihan juuri näin, okay. Miten suunniteltiinkin. Eli se oli niin kuin, eka erä oli valmennuksen taktiikan voitto. Olli nopeasti siitä jota reagoi siihen, otti siihen fiksusti aika lisän ja siitä selkeät ohjeet. Yleensä annetaan tietysti virtauksen viedä pelaajia, tietysti siellä pitää tunnistaa asioita, mutta sitten on hyvä heittää myös välillä niin kuin jeleppiä sieltä ulkopuolelta. Oikein hyvä. Ekan erän lopussa Petti vaihdettiin Väinön Rahkoon ja se jollain tavalla rauhoitti meidän pelaamista. Mitä Väinö toi sellaista kentällä, mitä Peti ei pystynyt alussa tuottamaan? No Väinö toi sen varmuuden siihen vastaanottoon tietysti. Ja toinen juttu, mikä pitää aina muistaa, on tämä henkinen puoli. Paloisa, persona ja tuo sitä spirittiä siihen koko ryhmään. 15 syöttövirhettä, vastapaino on 4S. Se on liikaa. Se vastasi sitten, kun mä edes kysyin. Niin. Joo. Oliko siinä nyt sitä yliyrittämistä vähän? Varmasti. Kun on yliyrittämistä, mennään niin kuin tiedollisesti tekemään asioita sinne syöttöviivan taakse, niin silloin ei oikein toimi jalka eli rytmi ja sitten ei pyöri käsi se ja pikkasen vajaaksi, niin silloin tulee ton näköisiä suorituksia. Mutta ei siitä sen enempää, mutta se täytyy, ja tällaista joukkuetta vastaan nyt kun pelattiin, niin olisi pikkasen niin kuin kevyemmälläkin pärjätty, kun saatiin palloverkon yli järkevästi suunnattuna, niin saatiin riittävästi siinä syötöllä tehoa aikaiseksi. Mutta ei siinä mitään. Näillä mennään. Parannetaan sitä. Hei, kaksi pelaajaa sai meillä vaan torjuntapisteitä. Eetu Häyrinen 5 ja Miika Haapaniemi 2. Paljon saatiin vaimennuksia, mikä kautta jatkopalloja tapettiin ilmeisen tehokkaastikin. Mutta toi torjuntapuolustuspeli, Olli sanoi Valepa-pelin jälkeen, että siinä näkyy se eniten ne poissaolot keskipelaajien osalta tästä kesäharjoittelusta ja syksyn valmistavasta, niin näkyykö se edelleen vähän semmosena? Joo, varmasti näkyy, että kyllä meidän täytyy muistaa se, että kun näitä kokemuksia tarvitaan ton kuusikon kanssa, että siinä tulee niitä vieruskaverit pysyy, tulee niitä kokemuksia enemmän tuolla ryhmällä, niin silloin se paranee, se kommunikointi paranee, jolloin sitten taas se kommunikointi paranee torjuntaketjun ja myöskin sen puolustuksen osalta. Niin kyllä niitä sieltä rupeaa tulemaan enemmän. No Häyrinen 17 pistettä oli se ykkönen, mutta aika tasaisesti Rahko 10, Haapaniemi 9, Noa Marttila 7. Tämä on aika tavalla tämä alkukausi ollut erilainen kuin viime kaudella. Silloin Hurrikaanilla oli yksi syömähammas, oli Kristers Darsans ja sen kautta voitettiin, sen kautta hävittiin. Onko tämä nyt, kertooko tämä joukkueen tasaisuudesta vai meidän pelitaktiikasta me pelataan eri tavalla monipuolisemmin, ehkä meidän vastaanotto antaa sen mahdollisuuden vai meillä on ollut joka pelissä aika tasaisesti nämä pistejakaumat? Joo, kyllä meidän niin vastaanotto hyökkääminen siinä oli hyvä niin kuin kuppitilanteen vastaanotto esimerkiksi, kova prosentti ja kyllä monipuolisesti pyritään pelaamaan ja siihen antaa se mainitsemasi vastaanotto kylläkin sen pohja. Ennen kuin ne päästetään sut pois, niin jos sun täytyisi kiteyttää, mikä oli tämän illan voiton avaimet, niin mikä se olisi ollut? No ensimmäisen erän loppu, henkinen vahvuus, järkevä taktinen pelaaminen siihen loppuun ja sen jälkeen me lähdettiin sitä kylläkin viemään ihan selkeästi henkisesti. Hyvän joukkueen merkki 3-0 aina, 3 pistettä, kova suoritus. 4-0 ei voi voittaa. Niin, aivan oikein. Joo. Juuri näin. Hei, kiitos Lene. Me paketoidaan ruutulähetys Loimaalta 3-0 kotivoitolla ja matka jatkuu Hurrikaanilta ensi lauantaina sinne Vantaalle, Vantaa Daxin vieraaksi. Mutta täällä lauantai-ilta, se päättyy tähän, me lähdetään saunomaan. Kaikille ruudun katsojille mukavaa viikonloppua ja moi moi.